peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlundkin. Katsotaan tämän nuoren taitorin. Näittekö, minkä maalin kaveri iskee? Näittekö, minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapaansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herranjestas, mitä siellä tapahtui. Granlund ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Ei mitään muuta voi sanoa. Katsokaa 19-vuotias nuorukainen. Sinne lätty kiinni ja Konstantin Paruli katsoo, että taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali. Ja sen iskee Mikael Granlund vielä kerran. Ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen häkki. On se sellainen häkki. Jo. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se verkon perukoilla on, mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. 5-13 pelattu ottelun toista erää. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. Vielä kerran katsokaa nyt kiekko siihen ja sitten noin. Täytyy sanoa, että kyllä on yksi MM-historian hienoimpia maaleja, yksilösuorituksia nimenomaan. Sieltä Konstantin Barulinin olkapään paikalta. Se on toinen maali Granlundille, 7. tehopiste, 25-13 peliä käyty. 25-13 peliä käyty. Katsotaan, kun kellot pysähtyvät. Sieltä tulee merkkejä. Ja totta kai sieltä tulee merkkejä. Mikael Granlund 1-0. 25-13. Se jää myöskin aikakirjoihin vielä kerran. MM-historian yksi upeimpia yksilösuorituksia. Ensi kertaa lataa sieltä koko 19-vuotisen varten puolustukseen ja tällä tavalla sitten nopeasti tulee lajuuden keskeltä, laukoo vähän ohi, menee irto kiekkoon ja siellä on! Jani Lajunen iskee lähtöllä kulmasta kiekon maaliin! Näin Suomi siirtyy ottelussa 2-0 johtoon! 2-0 johtoon, 7.40 on pelattu ottelun kolmatta erää. Onko se Bielström, joka viimeisenä siellä rouhii kiekon maaliin? Jani Lajunen joka tapauksessa lyö sen loistavasti maalin eteen. Katsokaa vielä, Lajunen menee röyhkeästi sisään, laukoo ohi, menee itse tilanteeseen, lyö kiekon kohti maalia. Siellä on Petteri Nokelainen ja sitten sinne tulee vielä Bielström. Katsotaan, käykö se siellä maalissa. Lajunen lyö sieltä kiekon ja käyhän se maalissa. Voi olla, että sinne meni. Ei, kyllä se on jäänyt kovaan paine kavereilla. Nyt on Suomen ylivoimamahdollisuus, joka saattaisi siivittää Suomea entistä lähemmäksi finaalipaikkaa. Mutta pidetään niin sanotusti pää kylmänä. Jarkko Immonen kiekossa, sitten pyörii maalinsa Granlund, sitten pyöritään maalin kolmalle, Niskala lataa, vetää ohi maalin. Loistava maalintekopaikka, Välivaara pistää pelin pyörimään ja ruletti pyörii siellä kuin konsanaan Las Vegasin illassa. Nyt ollaan kuitenkin Bratislavan illassa ja siellä pyörii tällä hetkellä Leijona Show. Ai mikä maali! Ai mikä maali! Granlund iskee sinne maalin eteen, lätyn Jarkko Immoselle! Ai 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 ai! Pistää kyllä jatsiksi kohta. Aivan loistava maali. 9.15 pelattu ottelu kolmatta erää. Ilja Kovaltsun katsoo, että mitä ihmettä siellä tapahtuu. Katsopa Ilja, mitä siellä tapahtuu. Jarkko Immonen, Mikael Granlund ja näillä pehmeillä unelma käsillä hän laittaa lätyn siihen. Läpsäyttää Immosen pojalle siihen ja Immonen takoo häkkiin niin, että Barulinin takana se ikuinen kuuluisa helinä paukkuu.
Pesonen pistää kiekon sitten vielä Granlundille, ottelun suurille tähdelle. Granlund pistää Pesoselle päätyyn. Suomalaiskannattajat tanssivat ja laulavat täällä. Sitten tulee Väänäsen vuoro. Nauttikaa, iloitkaa. 30 sekuntia vajaa peliaikaa. Jäljellä Suomen vuoden 2011 loppuotteluun Ruotsia vastaan. Ja millaisen esityksen jälkeen 3-0 taululla. Vielä tulee Ilja Kovaltsuk kertaalleen hyökkäykseen. Ja koko Venäjän porukka varuuli seisoo maalillaan. Se kertoo siitä, että ei siellä ole mitään mahdollisuutta enää tehdä mitään ratkaisuja. Siinä on maalin takana. Sen kaivaa vielä Radulov sieltä esiin. Sekunnit kuluvat. Tuleeko siitä vielä maali? Eihän siitä mitään maalia tule, kun Vehanen torjuu. 3 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja näin se vain on, että Suomi menee historiansa 8. kerran jääkiekon maailmanmestaruuskilpailun loppukilpailuun. 95 tuli voitto ja nyt sunnuntaina lähdetään hakemaan toista voittoa. Katkeria tappioita on tullut, mutta ne pyyhkäistään tällä kertaa pois. Ja mikä parasta, pyyhkäistään loistavan pelin takia. 2008 välierissä Venäjä voitti Suomen 4-0, vyöryi silloin maailmanmestaruuteen. Suomi voittaa tänään 3-0 ja se voittaa hienon pelistyksen jälkeen. Ja se loppuu tähän. Loistava ottelu Leijonilta. Petri Vehanen, yksi kentän kuningas. Mikael Granlund, koko Bratislavan keisari. Tässä saman tien muuttuu koko Slovakia hetkeksi kuningas kunnaksi.